Kaksi runia, 45 sekuntia parempi jää siis voimaa, joten ketä skippailua tulee, niin nyt ei kuulu. Mua hiusa jäänyt Victorin. Me rakentais laitit, jos kuuluu tää. Ai, yes. Se on näitä kolmas runi. 20 sekuntia. Eka runi siis avoimuvamme semifinaalien kolmannessa hiitissä ja samalla viimeisessä hiitissä. Ai ai. Ja kerran kerkeä jatkoon käveen. No vähän handuu Victorille! Oi, oi, oi. Kiitos Victor Kalmäki ja Eero Timonen.